Mä oon valeinsinööri, mun ikä alkaa 4, mutta siitä huolimatta, tai just sen takia, mä oon hankkinut sähköpotkulaudan. Tämän videon pointti on oikeastaan vähän niin kuin katsoa, että kehtaako yli 40 ajella tämmöisellä ja onko se ylipäänsä kivaa. Mulla on hetken aikaa jo tehnyt mieli tämmöstä ja nyt tämmösen sitten hankin ja tää kyseinen Angwatin lauta tuli Banggoodin kautta, eli tää on Banggoodin kanssa kaupallisessa yhteistyössä tämä video tehty ja videon kuvauksesta löytyy tietysti sitten linkit ja muut, että jos haluat tämmösen, jos toteat, että tää on kivan näköinen, niin sieltä voi sitten meikäläistä tukea käyttämällä sitä linkkiä ja varmasti jokin alennus sieltä myöskin napsahtaa. Mulla on tosiaan ollut semmoinen ajatus vähän, että välillä voisi olla tosi näppärä, kun olisi tämmönen, että jos mä nyt menen johonkin mihinkä pitää auto jättää kauemmaksi ja pitäisi vähän kulkea ja pyörää on hankala, tuonne Teslaan ainakaan oikein saa nätisti pyörää kyytiin, jos ei ole ne telineet siellä katolla, niin tää voisi mennä takaluukkuun kivasti ja sitten pääsee liikkumaan jossakin keskustassa tai vaikka nyt jossakin tapahtumassa tai sitten jos mulla on sellainenkin ajatus, jotenkin romantisoitunut ajatus, että joskus kun mä vien sen auton vaikka pyörän suuntaukseen tai johonkin muuhun, niin mä voin sitten tällä sieltä karauttaa johonkin keskustaan tai sitten vaikka töihin tai muuta, niin se olisi ihan näppärä toisinaan. Ei tarvitse sitten kysellä kyytiä keneltäkään tai mitään laina-autoa olla tai näin. Minkäslainen mötkäle? Lokasuoja on siellä ja täällä on jos jonkinmoista nyt tuuliin ja nämä pakkausmateriaalit. Vaikuttaa sitten, tässä on pikkasen kasattavaa, mutta ei mitenkään kovin paljon, että aika niin kuin hyvässä läjässä tämä näyttää jo olevan valmiiksi. Niin puretaanpas nyt tämä täältä. Tämä lautahan on siis tosiaan merkiltään Angwat ja malli on F1 New, eli F1 New. Ja tämä on siis ilmeisesti, niin kuin nimikin sanoo, niin uusi päivitetty versio tästä F1 laudasta. Ihan hyvin pitäisi olla löylyä, 1000 wattia ilmeisesti tässä lupaillaan ja sehän juuri menee niihin raameihin, että semmoisella saa vielä tiellä ajaa. Ja täällä oli myöskin työkaluja mukana. Sitten löytyy laturi, ohjekirja. Täällä puhutaan, että kantama voisi olla jopa 50-70 kilometriä, mutta sehän nyt varmasti riippuu monesta asiasta ja katsotaan päästäänkö sitä testaamaan käytännössä sitten. Huippunopeutta 40-50 kilometriä tunnissa olisi tarjolla tällä ja sitä mä en nyt vielä tiedä, että onko tämä niin kuin rajoitettu nyt jo valmiiksi, mutta tässä ainakin on mahdollisuus rajoittaa sitten se huippunopeus. Sinne pitäisi saada se 25 maksimia, jolloin sitten tämä pitäisi kai olla käsittääkseni laillinen, vaikka sen rajoituksen tekisi jälkikäteenkin, mutta vaatimuksenahan on silloin, että se pitää vakuuttaa, jos sitä jälkikäteen on rajoitettu ja sitten myöskin tämän paino taisi olla noin 27 kiloa, eli tämä menee sen 25 yli, jolloin senkin takia tämä on pakko sitten vakuuttaa. Tämä oli kuitenkin sieltä Banggoodin valikoimasta niin kuin semmoinen, mikä oli lähellä niin kuin semmoisia speksejä, että tämmöisen oikeasti tieliikenteeseen saa. Vielä parempi tietysti vielä olisi, jos oltaisiin alle 25 kilon ja näin, että ei tarvitse sitä vakuutuspuolta, mutta tässä on kyllä muita semmoisia etuja, minkä tekee. Tämä voi olla ihan järkevä joka tapauksessa ja kyllähän se tämmöiselle aikuiselle skuuttajalle on aika oleellista, että sen vempeleen saa niin kuin laillisesti liikenteeseen, että paljon on niitä semmoisia, mitä ei ole niin kuin toivoakaan saada Suomessa laillisesti liikenteeseen, niin en mä ainakaan semmoisella tee yhtään mitään ja en mä usko, että se teitäkään nyt niin kauheasti sitten kiinnostaa. Jos sulla on sitten joku se räntsi ja haluat siellä ajaa sen kuivaaja ja navetan väliä jollakin tehokkaalla potkulaudalla, niin okei, ymmärrän, mutta kyllä mun käyttöön pitää ehdottomasti olla laillinen peli. Nuorisohan tietysti kautta aikaan on ajanut kaikenlaisilla viritetyillä vempeleillä, en ota siihen kantaa sen enempää, mutta itse en meinaa kyllä niin tehdä. Mistäs tuo keula niin kuin liikahtaa? Tämä ainakin pitää ottaa tuolta välistä pois ja tuosta. Noin. Tää on kyllä aika jämäkän tuntunen. Ei ehkä jotenkin niinku kuviakin, kun katsoo itse ja jotakin videota tästä, niin ei siitä hahmottanutkaan, että miten tää on oikeasti niinku, tää on ihan niinku kyllä oikeasti painava ja todella niinku jämäkän tuntunen vehje. Ei mikään semmonen niinku hentonen leikkikalu. Mutta käytetään nyt näitä mukana tulevia työkaluja. Mulla ei siis ole yhtään mitään kokemusta näistä sähköpotkulaudoista. Mä en ole ikinä edes niitä vuokravehkeitä kokeillut, mutta niin kuin arvaatte, niin oonhan mä nyt niin kuin hirvittävän kiinnostunut kaikista tämmöisistä vempaimista ja liikkuvista välineistä ja tekniikasta, niin kyllä mä oon aika innoissani tästä. Nyt kun tätä tässä jo käpäälyä, niin tulee kyllä heti sellainen ajatus, että tällä on kyllä varmaan aika kiva ajaa. Ja että se puoli, että mä aluksi mietin, että kehtaako ajaa ja onko kiva ajaa, niin kyllä mä uskon, että kiva on ajaa. Se, että kehtaako ajaa, niin no, se selviää. Miksi ei kehtaisi? Mähän kehtaa mitä vaan. Tuo oli ihan auki tämä toinen ruuvi, että nämä kyllä kannattaa kaikki tarkistaa aina. Että nämä on vaan vähän niin kuin laitettu sillä lailla, että vaan, että ne niin kuin pysyy samassa läjässä. Osa on vähän tiukemmalla, osa vähän vähemmän. Että oi. Joo,
Semmoinen vinkki, että jos terassilla kasaat tätä, niin kannattaa olla tarkkana, ettei ne pienet mutterit mene tuonne terassin alle. Sinne meni just yksi. Ei saa ikinä pois. Kyllä multa löytyi sopiva mutteri, jos se vain sopii vielä tuonne vastakappaleeseenkin. Joo, meni se sinne reikään. Tiedän mikä tämä oli, joku M4 vai 5 vai mikä liian. Okei, onkohan tämä jopa viimeinen operasuuni, tämä lokari täältä saada kuntoon. Tuosta toki piti ottaa tuollainen suoja pois. Tuossa oli noita pikkusia pultteja. Se on kuule tuollainen sähköpotkulauta. Haluatko mennä kohta mannekiiniksi siihen päälle? Tuolla on tosiaan iskari tai jousi. Tuolla ja tuo pannaan tuo lovi sinne. Oletettavasti noin. No niin, täällä on kuulkaa komia keli päästellä täällä mettäs menemään ja hyttyysäkin on löytänyt kyllä tänne ja ne tykkää musta oikein paljon, mutta pikkusen kun pitää vauhtia päällä, niin sitten ne ei vaivaa. Tämmönen, missä on tällaista pikkasen soraa paikotellen, mutta muuten tämmönen ihan ok-kuntoinen mettätie, niin tää menee aika mukavasti kyllä. Ei mitään ongelmaa, että semmosella pikkupyöräisellä skuutilla niin varmaan olisi haasteita täällä mennä, mutta näillä leveillä pyörillä menee ihan mukavasti. Toki kyllä tämä täryyttää, että vaikka tässä nyt on sitten tätä jousitusta, niin ei se pysty oikein noita tommosia pieniä iskuja suodattamaan sieltä pois, että jotta olisi semmonen jousitus, mikä toimisi oikein hyvin täällä, että se olisi tosi progressiivinen, että se ottaisi noin pienet ja sitten ne isotkin heitot, niin sehän maksaisi tämän koko sähköpotkulaudan verran niin kuin ne pelkät jousitussysteemit tähän. Tuossa testasin tätä nopeushommaa äsken, eli tosiaan mä oon sen rajoituksen laittanut niin, että tää kulkee 25 kilometriä tunnissa ton näytön mukaan niin kuin maksimissaan. Näinhän se sai olla ja nyt sitten vertasin tuohon mun Garminin kelloon, toi VivoActive 5 kun toi on, niin kyllä tää niin kuin optimistinen on tää. Nyt tulee vähän rajumpaa maastoa. Vähän optimistinen on tää näyttö tässä, että kyllä se nyt semmosen niinku parhaimmillaankin pari kilometriä tunnissa heittää ainakin tää nopeusnäyttö. Välillä tuntuu, että vähän enemmänkin. Että nämä on taas näitä kysymyksiä sitten, että jos virkavalta pysäyttäisi ja haluaisi testata tätä lautaa, että katsotaanko siinä sitä todellista nopeutta tutkalla vai katsotaanko mitä toi näyttö näyttää vai mitä siinä katsotaan. Toivottavasti todellista, koska muuten jää vähän reserviä käyttämättä, jos menee ton näytön mukaan. Tämmönen maastoajo, mitä nyt tehdään, niin kun vähän tämmöistä höykyttävämpääkin jo tämä tie, niin kyllä tää niinku vauhdista syö, että nyt on semmoista 17-19 ton näytön mukaan nopeus, että väistämättä siinä varmaan käy vähän niin, että pito irtoaa aina välillä tuosta takarenkaasta, kun tulee näitä iskuja, niin sitten pääsee se vauhti vähän tippumaan ja kyllä tämmönen pehmeä alusta muutenkin niin syö siitä vauhdista pois. Mutta nyt alkaa olla tämmöistä ihan niinku jo tämmöistä niinku mettäistä pohjaa täällä. Nyt mennään niinku tämmöisellä oikeesti jo polulla täällä. Ja edelleen tässä edetään. Ilmakumirenkaathan tässä on, että kyllä tässä tietysti se ainakin teoreettinen mahdollisuus on, että täällä voi saada renkaan puhkiikin, kun täällä seikkailee maastossa, mutta mä luulen, että ne on kuitenkin aika paljon mukavammat tommoset ilmarenkaat kuin sitten ihan umpikumiset. Tulee semmoista pientä lisäjoustoa kuitenkin siitä. Tietenkin tämmönen maastoajo, niin mä en tiedä onko tämä nyt sillä lailla järkevintä puuhaa tällaiselle, että etenkin tämä ohjaustanko, niin ei tätä nyt voi niinku mahdottomasti vääntää niinku eteen ja taakse, että totta kai se niinku lujilla on tuolta nivelen kohdasta tavallaan, mistä sen saa taitettua, että sillä on niinku järki pitää olla tässä hommassa kuitenkin mukana. Ja jarruthan toimii ihan mukavasti.
Ja se on sillä, että tämä oikea on etujarru ja sitten vasen on takajarru. Tietysti kun molempia käyttää, niin ihan mukavasti pysähtyy. Joo, tosiaan tähän pitää se vakuutus olla, liikennevakuutus, kun tää painaa sen yli 25 kiloa. Ja tosiaan pitäisi olla myös maininta siitä, että jos se rakenteellinen nopeus on yli sen 25, niin silloin täytyy myöskin olla se vakuutus, vaikka sitten se olisikin rajoitettu kulkemaan hitaammin, niin molemmista syistä se tässä sitten vissiin pitää olla. Mutta se hintapolitiikka tosiaan, se varmaan kiinnostaa monia, niin sen verran täryyttää, että varmaan mun ääni kuulostaa jännältä. Mutta tosiaan mulla tuli 143 € taisi olla se vuoden hinta. Että ei mun mielestä mikään mahdoton, että kun eihän tämmöisellä talvella voi ajaa oikein, ei tämä niin paljon kosteudesta ja semmoisesta tykkää, niin ei sitä nyt sitten kuukautta päälle niin kauheasti hintaa tule lopulta. Että ei se homma nyt niinku siihen mun mielestä kaadu, jos tämmöisellä haluaa ajaa. Mutta varmasti yhtiöiden välillä on eroja, niin se oli mun mielestä ihan semmoinen ok hinta. Ja jos siitä nyt sitten sille kesäkaudelle jää joku 80-85, mitähän sitä mahtaa jäädä sitten hintaa, niin ei se ole paha. Se, mistä mä kans tykkään, vaikka ei nyt tosiaan hirveästi näistä, tai siis ei ole ollenkaan näistä vempeleistä kokemusta aiemmin, niin tää dekki on tässä sen verran leveä, että tässä voi pitää jalkoja vierekkäin ihan puolelta tai peräkanaa tai jotenkin 15, vähän nyt kuinka tykkää, koska tää on sen verran iso ja leveä tämä dekki tässä, että ei tarvitse mennä niin kuin joskus näkee, kun isot miehetkin menee sellaisella pienellä laudalla niin kuin tossut peräkanaa siinä, niin se on vähän semmoista niin kuin jotenkin palettitaiteen näköistä jo se homma. Niin tää on sillä lailla vähän niin kuin miellyttävämpi, että ei ole niin kauhean tarkkaa, kuinka tähän asettautuu. Mulla muuten alkaa virta loppumaan näköjään. Mä en tätä kertaakaan vielä ladannut ja tullut jo vähän tässä ajeltua, niin pitää itse asiassa varmaan sillä lailla nyt vähän ottaa järki käteen, että ei voi aivan mahdottoman pitkään tässä pörrätä. Sitä latausaikaa taisi olla mainittu, että semmonen 9 tuntia oli, mitä menisi sillä mukana tulevalla laturilla. Kenties jollakin tehokkaammalla laturilla sitä saa sitten nipistettyä pienemmäksi, että kyllähän se nyt on jo tietysti jonkin monen aika odotella sitten, jos sitä ajoa paljon on. Muun käytössä ei varmasti ole merkitystä sillä, että mulla on aikaa kyllä tätä ladata. En kyllä itse laita yöksi lataukseen, että kyllä näiden kanssa sillä tarkkana pitää olla, tai no jos välttämättä yöllä pitää ladata, niin melkein kyllä sitten pihalle jättäisin lataukseen, mutta sekin on tietysti vähän ikävä, ainakin jos on joku semmoinen näkyvä paikka, niin tämmöinen saattaa tietysti kadota. Ja ehdottomasti mitä tekisin tällaisen kanssa, niin joku AirTag tai joku tonne johonkin piiloon, että jos se katoaa, niin sitten on jonkinmoinen mahdollisuus se myöskin löytää. Ja tämä on aivan tällaista soppelia tietä mennä tällä, että kohtuu kova pohja, siinä on tätä soraa, mutta ei nyt haittaa yhtään tätä menoa. Pientä tärinää tulee vaan kroppaan, mutta ei niinku häiritsevästi. Tuolla näkyy yksi tolppainen akussa. Äsken siellä vilkutti siinä tyhjänä ja joku E5 tai joku tuli tuohon ruutuun. Että tuntuu vähän, että tässä kun alkaa toi akun palkki tuossa pienentyä, niin taitaa olla vähän niin, että se niin kuin toi loppu menee nopeammin kuin se alkupää. Koska mä oon tällä kuitenkin aika paljon tässä ajellut ja nyt tuntuu, että tää on tää viimeinen ajo syönyt kyllä niin kuin tästä aika paljon, vaikka se näytti noin puolta akkua tuossa vielä kun lähdin, niin nyt täytyy ajella vähän varmaan rauhallisesti kotiin päin. Täällä maastossa sitä virtaa menee sitten toki, että kun tää on pehmosta tämä alusta ja en huomaa kyllä, että kun se ei meinaa saada tuota nopeutta kovin ylhäälle täällä, niin se hörppii sitä tehoa ja sitten varsinkin noissa ylämäessä, niin kyllä sitä vaan menee. Et sitten kun päästään tasaisella asfaltilla, niin se range on varmasti jotain aivan muuta. Ja katsotaan, jos mä sen pääsen jossain kohtaa testaamaan, että mikä se sitten on. Että jos ei tule vielä tähän videolle, niin koitetaan tehdä myöhemmin tai ainakin kommentiksi lisätä sitten tähän, että mikä se mahtaa olla, mitä tästä saa irti. Joo, saas nähdä, pitääkö mun soittaa vielä kyyti kotiin. Riski on olemassa, että täytyy pirauttaa kyyditsiä paikalle, koska nyt tää alkaa kyllä hyytyä. Pääsenkö mä edes täältä mettästä pois? Näköjään kun alle 40 volttia mennään, niin sitten ei enää jaksa. No, sain kyydin tilattua. Punainen klipu tuosta auki. Noin. Ja sitten tuosta tuo toinen. Ja se lukittuu siihen. Ja
tuosta kiinni. Voitaisiin kuulkaa kurkistaa pikkuisen tätä Lauran tekniikkaa, niin jos ton dekin tuosta ruuvaisi auki, niin sieltä pitäisi löytyä sitten se akku ja elektroniikkapuoli varmaan, niin katsotaan vähän miltä se näyttää ja olisiko siellä hyvä paikka sitten vaikka semmonen joku AirTag tai muu piilottaa sinne, niin veikkaan, että olisi, niin kokeillaan. Nyt alkaakin sopivasti sataa vettä, niin vaihdetaan vähän lokaatiota. No joo, otetaanpas nyt tämä kansi tästä sitten pois ja kun mä laitan sen tähän terassilankun päälle, niin siinä on dekin päällä dekki siinä kohdassa. Mutta tää on siis kiinni täältä 10 pultilla ja sitä joutuu vähän raottamaan tätä päällystettä tuosta, että pääsee niihin sitten käsiksi, että jos niin haluaa tehdä, niin sitten pitää vähän katsoa, että pitääkö panna lisää liimaa tuonne väliin, että se pysyy paremmin kiinni sitten jatkossa. Tässä on tällaista kumitiivistenauhaa ympäriinsä, eli ton niin kuin vedenpitävyyden kannalta on ihan hyvän näköinen tilanne tossa. Siitä ei nyt aivan heti pitäisi mennä sitten vesi läpi. Ja tässä nyt tosiaan näkyy tämä akku. Tuossa näkyy sen speksit sitten 48 volttia, 18,2 amperituntia. Nyt on vähän vaikea sanoa, että mitä noi kaikki nyt sitten tarkoittaa. Voisiko toi olla niin kuin maksimipurkuvirta toi 30 ampeeria? Voisiko tuo olla sitten niin kuin maksimilatausvirta 5 ampeeria? Ehkä voisi olla veikkauksia. Tästä nähdään vielä, että tämä mukana tuleva laturi on 2 ampeerin laturi. Eli varmaan tähän ainakin tuplasti tehokkaammankin pystyisi laittamaan, jos semmoinen löytyy. Tuossa on vissiin valmistusaika tammikuulla tänä vuonna tehty. Toi tarra vaihtaa väriä, jos se kastuu vissiin punaiseksi, niin sitten menee takuu. Ja en tiedä, meneekö se jo tällä kannen avauksellakin. Joo, mä tuon teidät nyt vähän tähän lähemmäksi, niin näette paremmin tätä. Tuossa oli tämmöiset vaahtomuovipalat päällä vähän niin kuin pitämässä tuota paikallansa. On se vissiin liimattukin sinne pohjasta kiinni. Mutta sitten täällä näkyy, tää on siis tavallaan vissiin niin kuin nopeuden säädin käytännössä tämä. Eli sieltä tulee akulta sitten virta siihen ja tämä sitten laittaa moottoreille sitten siitä eteenpäin sitä sen mukaan, mitä kahvasta käsketään. Ja sitten tuolla näyttää olevan ihan lennokeista droneista tuttu XT60 liitin tuolla. Sillä tulee ilmeisesti tuolta akulta sitten virta tänne. Sitten täällä on tätä muuta juttua tämmöisillä kaksinapaisilla muoviliittimillä. No joo, varmasti ne nyt tuolla menettelee. Sitten ne on vähän kuumaliimalla vielä varmistettu näköjään, ettei ne lähde siitä karkuun ja ehkä vähän sitten vedenpitävyyttä. No ei se kyllä, ei tuo kyllä siihen auta, sitten ei niin paljon sinne ole pursotettu. Toista näyttäisi, että nämä keltainen, sininen, vihreä lähtee varmaan tuonne moottorille sitten mun mielestä. Joo, ne näyttää tulevan tänne ja sitten mitähän nämä pienemmät on, ne on jotakin. Joo, tää voi hyvinkin olla niinku siihen nopeusanturointiin liittyvää ainakin, että pitäisikö se tosta sitten sitä pyörimisnopeutta. Varmaan jotain muutakin, kun siinä on noin monta johtoa. Ja latausliitin on sitten tuossa ja sehän oli tässä mukana tulevassa laturissa tosiaan. Tämä pää, tämmönen kolminapainen, vähän tämmönen erikoinen, en ole oikein hirveästi muualla latureissa tämmöiseen törmännyt, mutta ihan ok. Tuollakin on vähän pantu fyllinkiä tuonnekin väliin näköjään. Mutta kyllähän tänne jonnekin olisi aika nätti pudottaa se AirTag tai joku muu, että vaikka tuonne akun etupuolelle, niin ei kovin äkkiä sieltä näy kyllä, kun ei se ole heti tässä vastassa. Niin. Et en tiedä, miten hyvin se täältä tämän kotelon sisältä, tää taitaa kuitenkin olla alumiinia, tää itse kotelo, niin kuinka hyvin se sieltä kantaa sitten se signaali. Että jos se ei ole hyvä, niin sitten johonkin ehkä vähän enemmän tänne ulkopuolelle, mutta siinä on ainakin yksi idea. Pyysivät muuten tuolta Banggoodilta mainittamaan tuosta heidän appista, niin mä laitan tähän ruudulle näkyviin myöskin, eli jos haluat siellä shoppailla, niin toi appi on ihan kätevä siihen hommaan kyllä. Ja hei, jos sulle tulee nyt kiinnostus hankkia tällainen samanlainen lauta, niin tuolta videon kuvauksesta tietysti kun klikkaat sen auki tuolta alta, niin löytyy se linkki, millä saat sitten tähän alennukset. Eli tietysti pikkasen tuet siinä meikäläistä, mutta et itse häviä siinä yhtään mitään. Ja jos oot vieläpä oikein vikkelä, niin siellä on Banggoodilla nyt kovetut alennukset menossa, että se taisi olla niin, että tästä sai, olikohan 30 taalaa nyt pois muutaman päivän ajan vielä siitä loppusummasta. Siellä oli joku tämmöinen harrastepäivä juttu menossa nyt, niin se ei mun mielestä enää juurikaan 400 päälle se hinta jäänyt siinä kohtaa, että kyllä siinä aika mukavasti niin kuin on tämmöistä sähköpotkulautaa per euro jo siinä kohtaa. Ja tää tulee siis tuolta Euroopan varastolta, että ei mene kauaakaan, jos tämmöisen tilaa, että se kotiin tulee, että ei tarvi mitään kuukautta todellakaan odottaa, että se on ehkä joku
viikko 2, mitä siinä menee, että se on sitten kotona. No niin, otamme vähän yhteenvetoa nyt sitten tästä laitteesta ja mietitään ensin vähän tätä niin kuin sähkötekniikkaa, että miten se tässä pelaa. Ja ei ole kyllä oikein kauheasti pahaa sanottavaa siitä, että toi 1000 wattin moottori, mikä tuolla takavanteessa on, niin se on mun mielestä kyllä niin kuin tosi riittävä tämmöiseen normaaliin siirtymiseen tämmöisellä vehkeellä, että paikaltaan kun lähtee normaalisti tiellä, niin oikein sillä mukavan rivakasti lähtöä liikkeelle, mutta toki sitten niin kuin todettiin tuolla maastossa, niin jos on hyvin pehmeää ja semmoista, niin olisi siellä hyötyä sitten, jos olisi vaikka niin kuin 2-moottorinen ja vielä niin kuin tuplasti tehoa, mutta se on nyt sitten vähän taas, että se ei enää taivu sitten näihin sääntelyihin, eikä se sitten ehkä muutenkaan enää ole niin semmoinen, missä tämmöisellä normipotkulaudalla haluaa niin kuin määränsä enempää ajaa missään suolla. Vakionopeussäärikin tässä olisi. Se pitää tuolta asetuksesta vaan käydä erikseen laittamassa päälle. Mä en ole vielä sitä testannut, mutta se kai toimii niin, että kun kaasua pitää pitkään samassa kohdassa, niin sitten se niin kuin jumittaa sen siihen tavallaan ja sitten kun sitä seuraavan kerran liikauttaa tai jarruja painaa, niin sitten se menee pois päältä. Että voitakin olla ihan näppärä, jos oikein pitkää siivoa tällä päästelee, mutta ehkä ei nyt semmoisessa kaupunkiajelussa sitten ole niin hyödyllinen. Mä muuten lisäsin tähän tämän toisen värillisen metallituubin tonne. Se jäi aluksi pois sen takia, että se oli mennyt sinne laturin pahvilaatikon sisälle, niin mä en nähnyt sitä osaa aluksi ollenkaan. Niin nyt vasta kun latasin, niin huomasin, että tuohon kuuluu toinenkin tuolla, niin se on nyt siellä. Tää näyttö niin aika hyvin luettavissa mun mielestä on. Aina tietysti jos on oikein kirkas aurinkoinen keli, niin voisi olla aina kirkkaampi. En tiedä, onko niin kirkkaita näyttöjä olemassakaan, että ei koskaan tuntuu siis siltä, että saisi olla kirkkaampi, mutta mun mielestä on aika hyvä. Ja vilkussa on se äänimerkki, niin se on ihan näppärä, että se jää kyllä niin kuin helposti muuten päälle, mutta ei jää, kun se piippailee siinä. Ja tämä olisi vielä parempi, jos tässä olisi se moottoripyörätyylinen toiminto, että sitä olisi niin kuin painaa tuosta, niin se aina sitten niin kuin laittaisi pois päälle, että toi pitää niin kuin keskittää itse sinne keskelle, että se vilkku lopettaa. Mutta sitten tämä runko ja muu, niin tämä jousitus on kyllä hyvä olemassa sillä lailla, että kun tämä nyt on kuitenkin vähän tämmöinen painavampi lauta ja itsekään nyt mikään aivan keijukainen ole enää, niin tuossa huomaa kyllä tuolla, kun katsotaan sivulta päin vaikka sitä videota tässä, että kun mä menen siellä maastossa, niin kyllä se toimii oikeasti se jousitus ja pehmentää sitä menoa, että ilman sitä se olisi kyllä aika raffia se meno tuolla sitten kivisillä pikkuteillä, niin se on ihan hyvä kyllä olemassa. Ja niin kuin todettu, niin aika jämäkkä tämä on kyllä, että kyllä tämä sillä lailla niin kuin aikuiselle ihmiselle aivan sopii. Valot on hyvät olemassa. Olikohan niin, että siinä vanhemmassa versiossa jossain oli jopa, että niin kuin näytti punaista valoa toi etuvalo, mutta tässä on ihan asiallisesti, että valkoinen valo eteen, nämä on sitten semmoista keltaisen oranssia nämä täällä ja sitten taaksepäin näkyy punaista valoa, että siinä ei tule sitten mitään niin kuin virkavallan kanssa ongelmia niiden kanssa. Oletan, että ei tule etuvalolla nyt sillä lailla niin kuin hirveästi mitään näin niin kuin itse eteenpäin, mutta oleellisintahan nyt on, että muut näkee ja varmaan sen takia toi linssikin tommonen hyvin pyöreä, että se niin kuin näkyy hyvin laajasti joka suuntaan toi valo tosta. Tää paino ja tää niin kuin fyysinen koko tietysti tekee sen, että eihän tää aivan niin näppärä ole heittää sinne auton perälle kuin joku semmoinen pikkunen lauta, että jos tarvii niin kuin semmoiseen käyttöön, että nimenomaan niin kuin kaupungissa liikkuu ja pitäisi olla mahdollisimman kompakti se lauta, niin sitten joku ehkä pienempi on parempi, mutta näin sitten taas kun liikutaan täällä vähän niin kuin taajamassa siellä keskustan ulkopuolella, niin, tai sitten ihan tuolla niin kuin taajaman ulkopuolella, niin siihen taas tämä toimii sitten paljon paremmin, että on jämäkkä ja on jousitusta ja näin päin pois. Ja kyllä tämä tuonne Teslan perälle sinänsä menee. Toki tuossa kun nostin sen kyytiin, sen ainoan kerran kun se on siellä kyydissä vasta ollut, niin mä en laskenut tätä ollenkaan alas, niin sen takia tämä oli vähän pitkä sitten tämä kokonaispituus, että tuon kun tuosta vapauttaa ja laskee tuon ohjaustangon alas, niin sitten se ei vie ihan niin paljon tilaa pituussuunnassa, että mun piti se Teslan takapenkki kääntää siitä, että mä sain tämän mahtumaan sinne takaluukkuun. Jarrut on mun mielestä ihan hyvät. Ne on kyllä tehokkaat, mutta tietenkin ne on vaijerin jarrut, vaikka levyjarrut onkin, niin tuntuma ei tietysti ole samanlainen, mitä jos olisi nestejarrut, mutta taas mennään siihen, että ehkä olisi vähän liikaa niin kuin tässä hintaluokassa toivottu, että voisi semmoisia mitenkään ollakaan, mutta siis ei moitetta niistä. Sitten se, että no kehtaako tällä aikuinen ihminen ajaa tämmöinen, jonka ikä alkaa 4, niin kyllä mun mielestä kehtaa. Tämä on mun mielestä niin kuin sillä lailla justiin, niin kuin, tämä on riittävän iso, että se ei näytä sellaista koomiselta, että on niin kuin lihapulla hammastikussa siinä menossa. Ja sitten tämä ulkonäkö on tämmöinen, niin kuin, tässä on vähän niin kuin tätä kaikkea väriä ja jousitusta ja tämmöistä, mutta tämä on vielä niin kuin uskottava, että tässä ei ole menty liian pitkälle. Että joskus kun näkee tämmöisiä vähän näitä niin kuin jämäkämpiä, isompia potkulautoja, niin niissä on niin valtavasti kaikkea tingeltangelle, että se menee vähän jo yli, että se menee sinne pikkasen kebappiosastolle sitten jo. Niin tämä on mun mielestä niin kuin aivan vielä semmoisen kuitenkin asiallisen näköinen. Ja että siinä mielessä tämä ei näytä semmoiselta niin kuin lasten potkulaudalta. Ja sen minkä jo totesinkin, niin tämä dekki on hyvä, että se on iso.
se sopii tämmöiselle, vaikka olisi vähän isompikin kengän koko. Mulla nyt ei ole kuin 43, jos olisi isompikin, niin ei tule ongelmaksi tämän kanssa. Niin kuin lapset aina välillä mun muistuttaa, että iskä, muista sun ikä, kun tulee tehtyä jotenkin semmoista, missä on syytä niin sanoa, niin kyllä mä oon tällä telonnut itteni jo kerran, vaikka en ole kauhean paljon ehtinyt ajamaan. Eli olin tuomassa tuolta etupihalta tätä tänne taakse lataukseen ja toin samalla Elektromummon akkua toisessa kädessä ja sitten koitin ajaa tämän niin kuin ajamalla samalla sieltä, niin kyllä mä sain jotenkin siinä mokautua sillä lailla, että tämä osui mua tänne nilkkaan. Mulla on semmoinen aika mukava jälki täällä nilkassa sitten, kun jysäytin tuolla itteeni sinne nilkkaan, niin tarkkana kannattaa olla. Ehkä mä vähän yliarvioin sen oman ketteryyden siinä jotenkin sitten. No sitten jos mietitään vähän tätä laillisuusaspektia tässä, että kun tämähän nyt ei tosiaan paketista valmiina ole semmoinen, millä saisi tieliikenteessä ajaa. Nyt mulla on tähän se vakuutus olemassa, mutta sitten tosiaan, että kun tämä on nyt rajoitettu jälkikäteen siihen 25 kilometrin tunnissa, niin onko se niin kuin tieliikennekelpoinen semmoisenaan? Niin tämä on kyllä mielenkiintoinen aihe. Mä en oikeastaan ole nyt löytänyt vieläkään semmoista niin kuin täysin varmaa vastausta aiheeseen. Mä oon toki netistä kolunnut kaikki nämä, niin kuin mitä löytyy Trafilta ja liikenneturvalta ja miltä kaikilta löytyy tätä materiaalia sieltä. Ja missään ei oikeastaan oteta kantaa siihen, että pitääkö se niin kuin olla tehtaan paketista max 25 kmh vai voiko se rajoittaa jälkikäteen. Monessa paikkaa sanotaan sitten, että jos haluat tietää, niin ota Traficomille yhteyttä. Ja no minä reippaana poikana tietysti soitin Traficomille ja no sieltähän ei saanut aiheeseen liittyen yhtään mitään, vaan ohjattiin sitten kääntymään katsastuskonttorin puoleen. Ja no minähän soitin katsastusasemalle sitten tämmöiselle, joka rekisteröintikatsastuksiakin tekee, niin kuin neuvottiin. Ja ei sieltä käynyt aivan semmoista varmaa totuutta tullut, että semmoinen niin kuin ehkä semmoinen niin kuin pieni littipeukku tuli tosiaan ylöspäin, että niin kuin periaatteessa joo täyttää niin kuin nämä kriteerit, mitä täällä on vaadittu, mutta ei heillä käynyt sen suurempaa kokemusta tuntunut aiheesta olevan. Että sanoivat, että he ei toki osaa sanoa, että mitä mieltä poliisi sitten tähän asiaan niin kuin on. Sitten seuraava tietysti olisi kysyä poliisilta, mutta sepä se ei olekaan aivan niin helppo homma, että löytää semmoinen kanava, mistä saisi kansalainen kysyä tämmöisiä vinkkejä, niin mä nyt kokeilin sitten jollekin tämmöiselle somepoliisille laittaa Instassa viestiä, mutta niin kuin vähän arvelinkin, niin sinne varmaan tulee sitä matskua sen verran, että ei sieltä mitään vastausta ole kyllä kuulunut aiheeseen, mutta täytyy katsoa, jos jossain kohtaa saisi napattua hihasta virkavaltaa, jos tuolla jossain vastaan tulisi, niin saisi kysyttyä, että mikähän mahtaa niin kuin kentällä olla kanta tämmöiseen asiaan. Tämä siis huomioon, että jos tämmöisen meinaat hankkia, niin sitä en osaa varmaksi luvata, että onko se oikeasti ok kaikin puolin tällä nyt sitten ajella. Sen verran voin sanoa, että taisi olla Manaatilla tästä F1 vanhasta versiosta video, ja sielläkin oli kommenteissa sama asia kysytty, niin hän oli kommentoinut, että joo, että kyllä rajoitettuna on laillinen, mutta sitten taas toisaalta löysin jonkun sähköpyörän täältä niin kuin UKK-osiosta tämmöisen maininnan, että jälkikäteen rajoittaminen ei ole ok sähköpyörissä. Mutta ehkä nyt kumpikaan näistä ei ole semmoinen niin kuin auktoriteetti, mitä voisi suoraan niin kuin luottaa, että se tieto on oikein, niin ihan kiva olisi kuulla sieltäkin viranomaiselta, että miten tämä nyt oikeasti sitten menee. Olisi kiva, että niin kuin asiat olisi oikeasti niin kuin tiedossa eikä tarvitsisi niin kuin veikkailla. Mutta mistään en ainakaan toisaalta löytänyt semmoista, missä se olisi niin kuin virallisessa tekstissä kielletty, että onko se niin, että se mitä ei ole kielletty, niin se on sallittu ja helpommin saa anteeksi kuin luvan ja mitä näitä oli. Mä en tiedä, mutta jos siellä on tietäjiä, enkä nyt tarkoita niitä Itämaan tietäjiä, vaan nyt kotimaan tietäjiä, niin kommenteissa tietysti saa laittaa omia näkemyksiä tai tietoja, että miten tämä asia nyt sitten oikeasti menee. Luulisin, että tästäkin asiasta jotakin ennakkotapauksia jo olisi. Täällähän alkoi kuulkaa oikein aurinko paistamaan, niin mä taidan lähteä tästä tukka hulmuten ajelemaan kohta täällä, kun mä saan tämän ladattua. Niin kiitoksia sulle, jos tämmöinen video kiinnosti ja jos et ole aikaisemmin meikäläisen kanavaan tutustunut ja tämmöinen meininki kiinnostaa, niin kyllä se tietysti tilaukseen kannattaa laittaa siinä kohtaa. Ei muuta kuin kohti seuraavia seikkailuja, niin moro!